Hello, Ruki täältä muuton keskeltä. Kamat on nyt saatu paketteihin tai laatikoihin. Ei ole nyt mikään laatikkomainos, vaikka se on aika strategisesti tuosta tuotesijoiteltu. Joo, niin kamat on nyt paketeissa, odotellaan autoa. Ja mä oon kipeänä. Mulla on ihan turvannut tää imusolmukkeet ja kuumetta, mutta koitan jaksaa. Mä sain muuton keskelle kivan paketin Lushilta. Nyt mulla oli pari tuntia aikaa tässä, niin ajattelin, että mä voisin tehdä teille tämmöisen videopostauksen siitä pitkästä aikaa. Niin nyt mä näytän ihan ekan. Se on tää Papa Noel. Tämmönen jelly. Jelly. Näette mun hienon blokkaajakynteni. Ite maalasin. Niin. Tämä on tämmönen kasvojenpesujelly. Face Wash Jelly. Ja tää on hauska. Tää on tämmönen parranmuotoinen. Ho ho ho. Wow. Oh. Tää haisee aika mielolta. Siis tässä on tämmöisiä pieniä paloja. Ja sitten sotketaan veden kanssa, sitten tulee vaahtoa. Ja sitten pestään naama. Ja tämäkin kuin mummo asuu. Niin joo, mä en tätä vielä nyt kokeillut. Tosiaan ehtinyt pestä naamaani, mutta tätä tuoksu mä voin sitä ainakin kertoa teille. Mun mielestä se on aika niinku semmonen unisex, eli sopii kaikille tuoksu. Tai no miksei nyt kaikki sopisi kaikille, mutta semmonen niinku mikä ei ole erityisen mun mielestä semmonen kukkainen tai mikä tämmönen. Niin sopii hyvin. Tässä sanotaan, että tässä on orange, tangerine ja mitäs muuta. Lemon infusion. Jojoba oil. Joo. Niin joo, tää on mun mielestä ihan hauska. Kiva joulutuote. Ja sit mä tykkään Lushin tuotteissa, tai näissä on aina tämmönen kuva, että kuka sen on tehnyt. Tän on tehnyt ton näköinen tyyppi. Ja hänen nimensä on Mirek. Joo. Tämmönen ihan kiva. Sitten mä tilasin tällaisen. Tätä on joka paikassa kehuttu. Mä oon odottanut, että se tulee Lushin verkkokauppaan. Se on ollut loppu. Niin tämmönen finnipoistoaine. Pitäisi olla supermystinen, miten tää toimii. Jotenkin poistaa maagisesti. Mä voin tehdä tästä jo postauksen. Mä katson nyt, miten tää toimii. Mä laitan viikon tätä. Grease Lightning. Ja jossain... Missäs nyt? Mitä? Aha! Siellä olikin se. Mä ihmettelin, kun mä oon koko ajan tuijottanut tohon yhteen pilkkuun, mutta se ei ollutkaan kamera. Eli siellä on tätä. Moi. Mä oon moikannut tonne ilmakuplaa, mutta terve. Niin, Grease Lightning. Tämmönen. Ja tätä laitetaan siis naamaan ja sitten pitäisi yhdessä yössä kaikkien kamalen finnien hävitä. Mikäs toi ääni oli? Se ei tiedä hyvää. Joo, eli nyt tätä sitten kokeilen viikon ajan. Mä otin jo lähtökuvat. Mulla on aika pahat täällä nää. Täytyy katsoa. Akne taas kiukkuilee mulle. Niin katsotaan nyt sitten, että miten tää toimii. En mä nyt oikein usko kyllä, tai odotakaan, että tää nyt ihan kaikista kamalimpia toimisi, mutta ehkä tämmöisiä ihan pieniä nappuihin tossa. Jep. Sitten sain tällaisen Angels on Bare Skin pienen näytepakkauksen. Tässä lisäksi Lush lähettää näitä kivasti. Tän pitäisi olla samaa tai yhtä hyvää kuin mikä se Bouche de Noël, jos sanon oikein. Kuitenkin se jouluhalko, semmonen naamaputsari. Niin tää on nyt semmonen, se on joulutuote, niin tää on semmonen ympärivuoden tuote. Testaan tätä. Mä tykkäsin kyllä siitä putsarista. Yes. Ja mitäs muuta? Tässä nyt mä ajattelin tehdä tämmöisen lyhyen näistä. Enkä mä nyt osaa vielä oikein mitään muuta sanoa kuin tuoksusta. Niin tästä ehkä se, että mulla siis aikaisempaa... No, nyt
Joo, eli mulla aikaisempaan on ollut niinku sellaista teepuöljyä, niinku 100% teepuöljyä, mikä on tuoksunut tosi voimakkaasti. Mies on sanonut aina astmakohtauksessa, että mä en oikein voi käyttää sitä. Ja se ei ole mun mielestä toiminut niinku hyvin. Että saa nyt nähdä, että tässä on yksi ainesosa on se teepuöljy. Sitten tässä on thyme, eikö se ole timjami, rosemary, rosmariini ja sitten tea tree. Joo, aloe veraa ja greippimehu. No, saa nähdä, miten toimii. Niin, se tuoksu. Eli tässä on mun mielestä tosi mieto se tuoksu kuitenkin. Et vähän haisee se teepuöljy. Vähän haisee joku erikoinen, mä en saa oikein sanoa. Mutta joo, katsotaan sitä sitten. Jep, muutto nyt on jo aika hyvässä mallilla, että katsotaan sitten saadaanko nämä kaikki tavarat ehjinä Helsinkiin asti. Jep, moi.